Ihmisoikeudet on universaaleja, taide on universaalia, tunteva ihmisyys on universaalia. Siksi runot tuntevasta ihmisyydestä on universaaleita. Ja siitä syntyi maalaus ja sitten olen jokaiseen maalaukseen kirjoittanut vertaistuellisen runon, mihin jokainen ihminen, nainen ja ihminen maailmassa voi samaistua. Kamalala edustaa oikeutta koulutukseen. Tarja Halonen, oikeutta poliittiseen osallistumiseen ja päätöksentekoon. Olena Zelenska, oikeutta rauhaan ja turvaan. Jaha Dugure, oikeus päättää omasta kehosta, avioliitosta sekä seksuaali- ja lisääntymisoikeuksista. Rigoberta Menchú-Dum, alkuperäiskansojen oikeudet. Mahsa Amini, oikeus vapauteen. Sitten on kolme maalausta, missä ei ole ketään niin kuin ihmistä, vaan siellä on pelkistään, mitä oikeuksia meillä on niin kuin ihmisenä tuntea. Elikkä oikeus turvallisuuteen ja elämään ilman väkivaltaa. Ja sitten ihan henkilökohtaisesta elämästä, omasta tarinasta, niin haluan ihmisille sitä sanoa, että itsellä on ollut tosi vaikea ja kova elämä. Olen menettänyt lapsia ja on uskonnollinen tausta ja vaikea avioliitto ja ero ja on jäänyt aivan tyhjän päälle pelkoni kanssa. Niin se toivo haluan antaa jokaiselle itse, että meillä on kaikilla mahdollisuus, että kanavoida se, mitä meillä itsellämme on annettavaa, niin alkaa sitä vahvistamaan ja viemään eteenpäin. Se kantaa.